Mutta minne ollaan menossa? Kauppaan mennään. Eväitä ostaa. Joo, eli kevätretki. Lähdetään Taivalpirtille ja tässä on meidän ruokabudjetti ja näillä kun tarkkaan katsotaan, niin kyllähän näillä jo makkarat saadaan. Mutta eiköhän mennä kauppaan. No nyt mennään tänne riisit. Joo, kyllä. Nämä on todella hyvän näköisiä. Montas meitä on? Meitä on. Eikö meillä ollut 3? Meitä on 3. Montas meillä on? 3 minua ainakin. No, sillä päästään liikkeelle. No ota yksi varulle, jos yksi tippuu maahan, niin voidaan sitten jakaa se 3 osaan. Muut voi nauraa. Niin. Näillä on kyllä nimiä, vitsi. Huilun tuhti. Otetaan sitä kapalla. Tää vaan pudalla. Eli tässä on meidän makkarat, eli 4 makkaraa, eli me köpäkkässä kyllä pärjätään hienosti. Sitruuna. Siitä niin meille juomamantera. Makara. Onko sitruuna sopii makkaran kanssa? Voitto. No millä hinnalla? Tämmösen ruutuukanelipaina. Eli tässä ollaan menossa Taivalpirtille kevätretkelle ja käytiin justiin ostaa makkarakaupasta ja nyt sitten kun on siipierähenkeen kuuluen, niin ajetaan mahdollisimman lähelle ja sitten 100 metriä ryömitään metsässä ja saadaan erämaa-kokemus ja sitten syödäänkin jo makkaraa. Tai nythän voisimme jo aloittaa. Eikö se niin pidä mennä, että hyvä ilma on? Pääsee ilmaan On jo nälkä. Ruvetaan syömään. Pilkki onkin nyt jäi. Otetaan sitten ensi kerralla. Tuossa noin työkaveri lähti pilkkikisoihin. Ensi kerralla otetaan sitten. Pikkusen tärisee tää kuva, kun tässä pörrötään. Ollaan Lempailla puolella asfaltti loppuu tuohon Tampereen puolelle. Taivaltajien parkkipaikalla. Ei tarvitse taivaltaa liikaa. Se on se. Hieno reissu luvassa. Se on ihan tommonen hakkainen. Se millä vai? 70-luvun kattilankaan. Kattilan kanssa. Kykilojille. Tässä tulee varmaan hyvät lihapuuja. Se on maamerkki siihen. Niin no, jos se keksitään, niin jos löydetään toi kattilankaan siihen, osataan sinne tulla takas. Ollaan täällä niin, Matinlahden tien päässä. Tästä pääsee tuohon Taivalpirtille. Oikostaan tuosta pihan läpi. Eli monenko 100 metrin vaellus meillä nyt on niin kuin edessä? Onkohan meillä joku kilometri? Saatana jyrkkä ylämäki hetki. Häpistää hapoille. Aurinkoinen päivä, niin tää on ihan mukavaa. Meidän täytyy kyllä olla täällä metsässä tarkkana, että mihinkä sen jalkansa laittaa. Niin, kaihan nämä onkin tämmöisiä niin luonnonsuojelualueita. No tossahan oli Hervannan Sanomissa toi justiin. Joku oli yhdentänyt noita hakkuita. Ihan semmosia vanhoja puita on raivattu pois, ettei vaan tuu retkeilyiden niskaan. No, tänään viimeksi tällainen ääniluennoitti. Tääkin on just parasta, kun mulla on tämmöiset kengät tähän kuvaushommaan. Kun mä vedän kerran katolle, niin tää operaatio loppuu siihen paikkaan. Ikuajana Niin. kauppoisaapaat, niin onko niissä kunnon pohja? Tässä nyt Mä ostin joskus yläasteikäisenä kanssa se kauppoisaapaat sen takia, koska niissä oli niin liukkaa, kato nahkapohjat, niin niillä oli hyvä liukastella. Eikä hyttyset häiritte, paitsi yksi hyttynen. Kyllä eräily on mukaan. niin on. Jotain tunnistusmerkkejä.
kusiainen, poskiainen ja sitten... Eli siinä oli metsiemme muurahaiset, kusiainen, paskiainen ja kysytään Tampereen yliopistossa sitten ne loput muurahaislajit. Joo. Kato, tossa on naavaa. Kai ei täällä jäkällä. Niin. Tää Hervannan metsä niin puhdasta, että täällä ei bensiinijalan katku tunnu. Ei, mä näin siinä veisuristeyksessä joku vuosi sitten poronkin. Poro. Poron näet. Poro. Mä näin Mikä? hirven siinä. No käyty hirviä nyt joka jätkä näkee, mutta näet vasta poro. Kai se oli jotain joulukikiltä tarennut, mutta... Petteri oli lähtenyt kaupunkiin. Niin. 900 metriä. Se rupeaa olemaan ihan kohtuullinen matka tälle meidän päiväretkelle. Kun otetaan huomioon, että on tässä 10 minuuttia varmaan jo käveltykin. On mennyt ainakin 200 metriä. Niin ettei mene sillä Eli täällä jossain, kaukana jossain Hervannan ytimestä metsässä. Kattokaas muuten, tähän on muuten tämmönen videoselfie-keppi. Voi vittu, mä en tajunnutkaan, että meillä voidaan ottaa selfieitä tällä. Onko se velffiä-keppi, kun sä pystyt ottaa videoita? Joo, ja sitten täällä varmaan voi ottaa niitä persevideoitakin, jos silleen tulee. Kokeilla, otat siitä tangosta Niin, kiinni. työnnä se video perseeseen. Kokeillaan nyt taas kuitenkin asiallisesti olla täällä luonnonhelmassa. Kyllä mä veikkaan, että se voisi olla jopa 3 asti auki. Siis 3 asti se on, jos se on, mutta kun ei täällä oikein hiihtäjiä liiku, niin en mä tiedä, kannattaako siellä kenenkään Täällä vähän jalanjälkiä on. Seuraavana on ohjelmassa niin sanottu sivuluisu. Annakkepa kyytiä nyt. Ainakin ja mä... Siellä kepit alla. Ova vaukku. Facebookiin verrattuna, niin se oli kyllä ihan kivaa. Tänään on lämmintä 6 astetta. No meillä on nyt täällä Ja- kaikenlaista. Eilen ollut joku sanonut 10 astetta. Oliko tänään 14 päivä? Tänään on 14, joo. Tänään ei ole kukaan kirjoittanut vielä tänään. Ja saattelit kirjaa. Ennen 14.3. 2000. Mitäköpä lehdessä lukee? No mä en oikein tajua. Älä sairastu täällä. Hän saat hoitaa sairastuessasi maailmalla. Niin, että jos sen mukaan perustat kohteen tai että sen mukaan on kriteerit, että jos sairastut, niin missä saa hyvää hoitoa. Niin. Joo, kyllä se varmaan näin on. Tuonne on. Afrikassa ei parane sairastua. Oi kuule, Erkki jäänyt, tiiäksä? Siellä ilmassa. Siellä veti. Miten sitä vedetään? Vettä ja jauhetta sekaan. Niin, jauhetta ehkä ensin sinne ja sitten mitäs sitä nyt ehkä laittaa? Tämmönen. Vähän reilummin, toi on vähän semmoista, se ei maistu, mutta siis laita vaikka pari tommosta ja sitten vettä. Otako piirakkaa? Piirakka tuokio. No se samalla tulee tuo päivän uutiset. Kyllä. No päivän. Mikä tää? Jylhä. Mikä jylhä se nyt ei näy? Mitä? Siinä kyllä. Niin. Se on siinä ylhä, joo.
Hyvä pirkko. Oh. Herpperahti on kevätreeni. Jylhien vuoristomaisemien ja korppimaisemien. Hervanta, the final frontier. To boldly go where no man has come before. Terveiset Spockille, joka edes meni tuossa jonkin aika sitten. Monika. Joo, se kuoli se esittäjä. Ja kuoli. Joo, Ei ole ennen semmoista hassukorvasta. juuri se kaveri. Aurinkoista. Kiliä. No niin. Sitten pitäisikö ne nyt sitten grillailla? Siellä on tikkua ja... Ja mun maha perille, että mä nyt syön makkaraa pitkään aikaa. Se täytyy kokeilla. Mä oon erämies. Erämies on aina mies. Varmaan pitänyt ottaa taas se pitempi tikku. Siitä vaan täytyy pitää kiinni. Mä otan kans tosta. Mitä sinappia mukana? No ei. Ei. Siellä nyt tirissä. Tästä tulee ikään kuin vääränlainen. Kuumaa on kyllä. Tämä on mukavaa tämmönen makkaran syöminen. Sinappi jäähdyttäisikin hyvin. Niin. Viimeksi puhuttiin, että sinappia pitää olla, mutta se unohti. Kyllä. Ensi reissulla se täytyy korjata. Niin no, kyllä me ensi reissulla osataan paljon hienommin nää. Niin. Tää. Mitä siellä lukee siellä vihkossa? Täällä onko tämmöinen Tampereen Taivalpelin tapahtumia. Joo. Niin kerhoilta, vammautuneen raajan teippaus. Muumien seikkailupäivä Taivalpirtillä. Maastopyöräilyä. Täällä on kesällä joku pyöräretki Kokkola-Virrat. Se on jo aika siivu jo. No joo. Ja kesävaellus Kebnekaiselle. Oho. Missä Siihen varmaan tarvitsisi reenata enemmän, ettei ihan niin kuin tällä tyylillä, miten nyt ollaan lähdetty, niin Joo. Mennään sitten. tämähän näyttää vähän tuo köpä niin kuin David Attenborough'lta. Ollaan täällä Etelä-Hervannassa katsomassa tulikärpäsiä. Kyllä sä todella erämies. Eräily on lifestyle. Oh. Niin. Viime lauantaina olisi ollut luvassa pelkkää pilvyyttä ja harmautta. Eli tässä me ollaan eräretkellä. Tää on tämmönen videoselfie. Me voidaan ottaa täältä monenlaisia selfieitä. Se oli Eli hieno. kaikki, jotka nauraa, että selfie-keppi on perseestä, niin kokeilkaa ensin itse keppiä ja sitten sanotte, että mitä mieltä ootte. Niin. Hymyläs vähän kameralle, eli nyt ollaan päästy jo 3/4 tätä reissua, eli tullaan jo kovaa vauhtia takaisinpäin ja makkarat on syöty. Joo. Ja virtaa vie vaan riittää. Niin on, ja kertaakaan ei ole menty katolle ja Eikä kalusto ei ole hajonnut. yhtään pulloa kaljaa ei olla juotu. Niin, kyllä tää on ihan uuden sukupolven matkailuja ja retkeilyä. Eiköhän jatketa eteenpäin. Tää on Next hyvä generation. muisto jälkipolville. Kyllä. Tää on Että todella kyllä hieno. ennen vanhaankin osattiin. Niin. Ettei aina vaan viinan
kautta haettu sitä viihdykettä elämää.